Aloitetaan siitä, että ydinreaktorissa vapautuu 2-3 neutronia hajoamiskierrosta kohden, mutta vain yksi tarvitaan ylläpitämään ketjureaktiota. Mitä lopuille tapahtuu? Ne muuttavat alkuaineet säteileviksi isotoopeiksi. Ihmiset tajusivat vasta alkaessaan kuolla, kuinka ydinvoima oli nostanut taustasäteilyn tappavan korkeaksi. Yritämme levittää suojan kaikkialle maailmaan, niin sitten elämä voi taas kukoistaa. Älä nukahda! No, saitko sinä hoidettua sen parkkihallin? Joo. Hyvinhän siellä meni. Löysin sieltä elämää. Kauniin vihreän kasvi, joka tunkeutui mukulakivien välistä. Zombi tallasi sen. Juoksin pitkin parkkihallia, mutta sitten se olikin yhtäkkiä edessäni. Vai tuliko se sieltä vasemmalta, mutta... Ei ole totta. Ei kun sitten juoksin piiloon kuoppaan, luuli olevani turvassa, mutta zombi tuli sinne myös. Mutta sitten se olikin ihan vaaraton. Niinpä tietysti. No kai sinä sentään sait tehtyä sen rantaosuuden. Se olikin jännittävä paikka. Kun menimme sinne, näimme kaukaisuudessa hoipertelevan tyypin ja sanoin Alfonselle. Hei, joku on vielä hengissä. Se on säteilyltä suojaavaa hometta. Ilman sitä, et selviä ulkona pitkään hengissä. No, miksi et heti sanonut? Siihen se kaikki home sitten menikin. No entä miten suomalaisilla menee? Taistohan on sairaana. Taisto! No sehän tästä vielä puuttukin. Ei taistolaisiin voi luottaa. Poliitikotkaan eivät aina valehtele. Taas jotain, mitä minulle ei ole kerrottu. Inkeri, saitko siis jalostettua sen ulkoilman paremmin kestävän lajikkeen? Siksi hän taisto on tuossa kunnossa, kun hän söi sitä hometta. No tuo selitys ei kyllä mene läpi. Miten niin voi mukaan käydä? Vaimoni. Mitä toista? Sinulla ei ole enää aikaa minulle. Valitsi joku minut tai homeen. En minä tätä itseni takia tee, vaan meidän ja koko maailman. Taisto! Älä! Lopeta! Eihän tästä tule yhtään mitään. Mennään pohjoisen sarkaan huomenna ja levitetään kunnolla hometta. Minä johdan. Tässä on huono kohta. Pitää kiertää. Kiertäkää. Ei! Kasperi! Tulkaa auttamaan! Ei. Kasperi! Se kasvaa, se kasvaa! Se kasvaa vielä nopeasti! Pois auta! Ei! Pieleenhän sekin meni, mutta sentään kunnolla. Eipä tuo näyttänyt heitä haittaavan. Ja eloon jääneetkin tää luoja, kun
home tarjoo suojaa. Ovat muut kuolleet säteilyyn, josta itse teimme yleisimmän kuolin syyn. Ja elon jääneet onneaan kiittää. Nyt meillä tilaa riittää, ja siksi laulamme lai, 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 lai.